Avainasiakas työfysioterapeutin roolissa kuuluu varmistaa, että me toimitaan niissä raameissa, minkälainen sopimus me ollaan tehty niin tämän organisaation tai yrityksen kanssa. Ja toisaalta sitten tietysti helpottaa mun kollegojen niin työfysioterapeuttien arkea, eli neuvoa ja ohjata, kouluttaa heitä. No kyllä parasta ehdottomasti on se moniammatillinen yhteistyö niin työterveyshuollon tiimin kanssa kuin sitten tietysti asiakasyrityksen yhteishenkilöiden kanssa. Mun mielestä siinä se hedelmällisintä on se tulevaisuusorientoitunut yhteistyö, että me tehtäisiin niin tehokkaampaa työterveyshuollon työtä ja sitä kautta niin kehittää prosesseja ja projekteja. Ja sitten kun ne menee maaliin, jos niistä saa vielä hyvää palautetta, niin se on ehdottomasti se tämän työn suola. No, avainasiakaslääkäri työskentelee moniammatillisen tiimin jäsenenä mun asiakkuustiimin kanssa ja mun roolina on vastata siitä lääketieteellisestä puolesta ja olla lääketieteellisenä asiantuntijana tiimissä, seurata ja ohjeistaa asioita meillä talon sisäisesti paikallisille tiimeille ja myöskin sit asiakkaan kanssa tehdään muun muassa kehitystyötä prosessien osalta ja seurataan, että asiat menee sovitusti eteenpäin. No, avainasiakaslääkärinä mun työssä on parasta sen moniulotteisuus. Tämä on hyvin laaja tehtävä, jos tulee monenlaisia tilanteita vastaan. Saa käyttää mielikuvitustaan ja tämä haastaa ja opettaa joka päivä tämä tehtävä. Tässä on myöskin näköalapaikka erilaisiin työyhteisöihin, työympäristöihin, tilanteisiin ja myöskin tässä näkee monenlaisia uusia ihmisiä ja tutustuu laajalti ihmisiin, joka on musta yksi tämän työn hienouksista. Mun työhön avainasiakashoitajana kuuluu, että me asetetaan asiakkaan kanssa yhteiset tavoitteet ja katsotaan, mitä tarpeita heillä on meidän työterveyshuollosta. Mun työnkuvaan kuuluu myös raportoida, analysoida ja seurata mittareita, jotta me mennään oikeaan suuntaan asiakkaan kanssa asetetuissa tavoitteissa. Parasta mun työssä avainasiakashoitajan on olla aidosti kumppani asiakkuudelle ja toimia heidän kanssa yhteistyössä lähes päivittäin, jotta me päästään tuloksiin, mitä me ollaan yhdessä sovittu heidän kanssaan. Mun työkuvaan avainasiakaspäällikkönä kuuluu se, että mä vastaan siitä työterveysyhteistyön sopimuksesta. Sitten mä haluan olla koko ajan mukana siinä asiakkaan tekemisessä. Me ollaan tosi välittömästi yhteydessä, matalalla kynnyksellä. Ja sitten me totta kai yhteistyössä kehitetään sitä toimintaa ja muutetaan niitä meidän toimintatapoja sen mukaan, mikä se asiakastarve on. No siitä tietää, että on onnistunut työssään, kun jotenkin tuntee ja aistii sen, että siinä asiakkaan ja meidän välillä on hyvä, syvä luottamus. Ja me uskotaan siihen, että me ollaan sellainen kumppani, että me pystytään heitä auttamaan siinä, että heidän työntekijät voi hyvin ja ovat työkykyisiä. No mun työssä avainasiakaspäällikkönä parasta on varmasti se, kun onnistuu, näkee, että siihen asiakkaan tarpeeseen on löydetty vastaus. He on saanut käyttöönsä sen kaiken ammattitaidon, mitä meillä on tarjota, ja me ollaan yhdessä pystytty tukemaan heidän työntekijöiden työkykyä. Avainasiakaspsykologina työhön kuuluu toimimista sekä yksilö-, työyhteisö- että organisaatiotasolla. Näiden eri tasojen yhdistäminen on oikeastaan kaikkein mielenkiintoisin tässä työssä. Miten yksittäiset havainnot tai keskustelut olisi mahdollista nostaa organisaation tiedoksi ja heidän hyödynnettäväksi. Avainasiakaspsykologin työssä on parasta kivat asiakkaat, kiva tiimi, mielenkiintoiset työelämän ilmiöt, näiden yhdistäminen yhteistyössä asiakkaiden kanssa siten, että me saataisiin tehtyä työelämästä koko ajan kaikille parempaa. Avainasiakastyökykyvalmentajan tulee hallita sen oman asiakkaan työkykyjohtamisen prosessi. Ja täytyy ymmärtää, millä tavalla se oman ammattiryhmän tekeminen nivoutuu siihen asiakkaan työkykyjohtamisen prosessiin. Ja sen lisäksi täytyy olla ymmärrys siitä, että minkälainen rooli itsellä on osana moniammatillista tiimiä. No, työhön kuuluu paljon. Työhön kuuluu myös se, että täytyy tunnistaa asiakkuuteen liittyviä erityispiirteitä ja ilmiöitä. Ja ne tulee yhteisen keskustelun kautta asiakkaan kanssa, mutta myös sieltä yksilövastaanotoilta. No, parasta avainasiakastyökykyvalmentajan työssä on
asiakkaan kokonaisuuden hahmottaminen, asiakkaan tarpeet ja tahtotila työkykyjohtamisen prosessissa. Ja sitten mä tykkään myös siitä, että voidaan tehdä yhteistyötä tiimin kanssa, että ihan meidän Mehiläisen työntekijöiden kanssa. On kiinnostava oppia, sehän on oppimista puolin ja toisin. On kiinnostava oppia tiimiltä, heidän työstään ja sitten toisaalta tuoda sitä omaa kulmaa siihen kokonaisuuteen. Ja sitten kun me onnistutaan tukemaan sitä asiakasta, niin totta kai onhan se aika kiva.